No niin, takana jännittävä, mielenkiintoinen ja tunteisiin vetoava jääkiekkoottelu, hokki, tutohokkei, joka sitten päättyi niin kotijoukkueen viime minuuteilla tehtyyn 2-1 voitto. Tutohokkeen päävalmentaja Ismo Lehkonen, kommentit ottelusta. Mitäköhän tämä nyt sitten sanoisi yleismalkaisesti? Painit rikoit olisi oikeasti tarttunut. Ei ole mitään, vaan molemmat joukkueet. Kun puhutaan pienen askin pelaamisesta, niin mä olen henkilökohtaisesti sitä mieltä, että ei tuolla ole mitään tekemistä jääkiekon kanssa. Ehkä se on se mun ajatus. Miekkaillaan ja painitaan ja kohelletaan ja toimitetaan kiekkoon maalille. Ja ei sillä niin kuin sillä taidon kanssa ole tekemistä. Se kumpi taistelee ihan vitusti, niin se sitten saattaa voittaa pelin, jos kiekko sattuu onnekkaasti pomppimaan. Kotijoukkueen päävalmentaja Jari Laukkanen, sinun mietteet ottelusta. Voitto on tietysti erittäin tyytyväinen oli se puolustaminen sitten miekkailua tai mitä hyvänsä, niin kyllä me kuitenkin mun mielestä hyvin puolustettiin ja meidän osalta tietysti se, että lähdettiin kauteen 16 hyökkääjällä ja tällä hetkellä on 8 jäljellä ja 6 sairaslistalla ja kärjestä kuitenkin niitä, jotka ehkä sitä taitoa olisi tuonut ja olisi sitä hyökkäyspeli taitavuutta, eli Valtsaaria ja Humaloja on jo poistunut sitten muihin maisemiin, niin kyllä se tietysti tekee nämä lähtökohdatkin meidän pelaamiseen tällä hetkellä sellaiseksi, että ei me lähetä mitään muuta tekemään kuin repiä ja raastaa. Ja sitä me tehtiin tosi hyvin ja sitten siitä palkintona saatiin toi voittomaali. Ja kauneushan on aina katsojan silmissä, että kuka tykkää mistäkin, että toiset äidistä, toiset tyttärestä ja mä oon tyytyväinen kyllä tähän 3 pisteeseen. Kiitoksia.